Pekuren. Monis. Haistattaako sinua vielä? Vähän. Haluatko lisää kahvia? Joo. Haluatko lisää kahvia? Joo. Pitää käyttää Karelle lisää kahvia. Me ollaan tässä Karekaan reenin lähes kohta. Jos me reenataan. Oho. Rotton. Oho, joo. Hieno. Katsotaan vähän tässä näin. Eks. No kahvia sitten. Joo. Mitäs? Voit sä paremmin nyt? Voin. Hyvä. Kiitos. Niin, pitempi reini. Joo. Kuinka pitkään pitempi reini? Tähän tunteella. No joo. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa yli tuntia. Tunnin reini. Yli tuntia. En mä pysty niin paljon. Miksi? Ei. Kyllä akut loppuu 4-5 puolelle. Meinaatko? Kyllä mä meinaan. Meinaan. Ja sit jos maveekin pitää ottaa, niin on siinä omassa. En oo muuten... En ollut virtsalla, ettei joku kuva, ettei ujopis. Onks tää vähän niinku karst? Ota hana päälle sieltä. Teidän tekijän tälleen, kun olet pieni. Teki voi. Oho! Sä oot eturauhanen. 24 vuotta. Perkele tiukassa. Voi helvetti. Huhhuh. No toi. Valmis. Sitten kun lähdetään reenaan. Pesen kädet tosta eka. Joo, ole hyvä. Mennään meidän kanssa. Siinä on saippua kanssa. Varre ajatteli, sitten kun Akalon kisat, niin sitä itse rupesi keventelemään. Vai sitten vasta? Nostaisi kalorit eka sinne 10 000, ettei paino nouse ollenkaan. Sitten on aineenvaihdunta vähän semmoisessa jamassa, että tiputtaa suoraan 5 000 puolet pois. Katsotaan. Niin, ei no sehän on vittu kutsella saman tien. Niin. Se on saman tien. Ei tarvitse tiputella sitten. Niin. Mm. 10 000 nostat. Niin. Siinä on vähän matkaa. Siinä otetaan miestä vittaa. Ja mut kyllä, ai, saakeli. Kyllä se nykyään, kun mitäköhän mä syön? Mä syön aamupalalla 100 grammaa hiutaleita, sit tulee banaania. Miks sun tulee jotain tämmönen läskivekki tähän näin? Ei tule, kato nyt vähän ittees. Tää helvettiä. Kato, läskis kunnossa. Joo, mut ei mennäks nyt salille tota. On kyllä paha otsalohko. Onko? Oh. Tuo niin lähetäs menee. Morjes. Hiutaleita. Joo. Kahvia. Mikäs se 3 K oli? Se oli kaneli, kahvi ja ketsuppi. Kiitos. Kiitos. Joo, täällä me aloittiin reenaamaan 9998 vuotta sitten. Joo, jotain semmoista. Täällä Kvarre on vetänyt itseänsä vitun kovaan kuntoon. Vitun kovaan kuntoon. On kyllä vähän toisen näköinen paikka kuin silloin, kun alettiin reenaamaan. Oh. Ei tossa tommoista dekonurmea tommoista ollut, eikä tommoista katsomoa. Ei voi heittää keihästä alkuverttelyssä. No ei voi. Tuo kuulapyötä on kyllä tuo vanhan liiton paikka. Joo, se on selkäpodia tuossa Kvarren kanssa ja tota... Se olisi pitkä reeni. Joo. Näin Kvarri sanoo. Tuo Kvarri painat limput. Nyt varmaan pitäis souta. Kvarri sanoi, että 10 lisää. Hitti. Tuli. Tuonne kun menee. Sulla on kaikki hyvä. Hyvää puristamaa. Just näin. Voi mennä kankulla vastaan. Kyllä se paino. No joo. No varmasti. Kun se rautaa 60 kiloa, te vaan vedet sitä ylös. Hyvä. Just noin. Hakee tiukas. Tuot. Pustumaan.
Tosta noin. Hyvä. Loppua. Takakassi. Joo. Ja vaan liitti. Tees nyt. Se oli vähän semmonen, viimeisessä oli semmonen kinttyvyyden enemmän. Okei, koi pitkin. Joo. Kerron. Sini lähti karkuun. Jep. Pyramidin pohja on tässä. No niin, mikäs tää nyt? Mikä tää homman nimi oli? Tehdään tätä korotuksia. Eli yhteensä 6 sarjaa vuorotellen. Tehdään aloitetaan 15 kilon korotuksilla. Joo. Niin, mulla tulee 3 sarjaa, sulla on varmaan 4. Joo. Ja sitten joka sarjan väliin laitetaan 1 korotus. Se on pyramidi. Niin, 1. Mikä tää homma? Tero, mikä tää homman nimi oli? Faaraamäki. Joo. Tero kertoi meille. No tää Faaraamäki nyt. Ensi kello sä tulet mukaan sitten. Joo. Idea isä. Kyllä. No niin. Sitten sillä vaan. Sama homma. Jeps, orret. Ja kunnon. Tuolla Faaraamäki toimi oikeastaan joka suuntaan. Eka vedetään rintaan ja sit se lähtee tippuun se paino sinne alavattoa. Näin saadaan koko selkä. Tähän heitetään 15 kiloa lisää. Jeps. Ja se iskui. Mutta ihan helvetin kova reenimetodi, vai mitä Tero? Kyllä. Ja lisää vaan. Nyt se on vika korralla. Sitten vaan. Vedet ylös. Ja rintaa pystyy. Ja sieltä. Yksi. Kakkosta. 3. 4. 5. 6. Ja 7. Onko hyvä? On. Nyt nurkka. Parhaat käden. Oho. On tää rankempi vetää nyt. Hyvä. Oi oi. Oho. Mennä vaan. Yksi vielä vai? No vittu niin kai. Niin kai, satasella. Jää satasella punkkua. Vittu 100 kiloa. Jep. Hyvä. Se Faara on homma. Hyvä. Mä vikasin kuoren. Sitten on vedetty ylös. Hyvä. Sitten on yksi jäädä. Aloita 5 kiloa matalammat. Oho. Oho. No niin, se corneri on vahva. Kattokas. Siinä on letty. Pojalla on levy. Ei ollut yhden korkeampaa. Miksi ollut yhden korkeampaa? Mä lähdin 5-5, tää on kolmas liike tupla, niin 5 kiloa aina lisää. No vittu, se oli se edellinen. Ihan sama, tee vaan. On järkevää. Joo, ei toi.
4 5 Vedä vaan. 6 7 Mutta vaan. Hyvä. Sit se on pikku. Viimeinen. Sen sista. Sista set oksu. Sitten tuosta 18 on tähän nyt tullut paska. No niin, vedäpä sinne. No. Vedäpä sinne. No. No se oli jo. Me tarvitsen sautta. Vaikka oli enemmän painoa kuin edellä. Joo. No niin, Jarkko. Joo, kiitos. Sun vuoro. No niin. 17, 18, 19. Siihen. 20. Ja repäs. Noin. Morjens. Koskee poriiviin. No niin, samanlainen lento. Joo, vastauttelen tuohon helvetisti lomilla. Sitten lapparilla kuore ottaa Lapin kultaa päähän. Tottu pakko tuossa syödä. Hyvä. Hyvä, pysy! Tuli jakso repistä alla. Hän on vaan. Justis. Kaksi. Onko sulla paha ollut? Ei, mun on. No sillä punnat. Aina mulla punnat. Onko hemoglobiini on paha? Niin juu, se on särki. Joo, se on mun vuoro. Sun vuoro. Hyvä! Kyrki! Rupa oli älä parhaan millaan. Joo, tää on Tero kans. Se on mies. Tero. 5. 7. 8. Sitten Lapiolla. Ketä mä kuvaan? No niin. Mennään. Jep. Tuli kaikki kunnilleen samalle kankkeudelle. Viimeinen jäi ton verran asemassa, niin kaksi hetkaa. Tosi hyvä vedot. Okei. Tuli käsissä. Saa nähdä mitä jaksaa. Näin on. Voi jäädä ykkösen. Mä otan puolikas ainakin. Mun Tomma, 110 kiloa enemmän vetänyt joskus. Niin. Siis tätä enemmän. Toi tuli sit yhden käden. Yhden jalan. Vaikka olis känset. Niin kuore. Oli oli. Ai vittu, enää taivu. Noni. Järin tapusta. Täällä avat. Just. Hyvä. No niin. Hyvä. Laava. Ja tiukka. No tuli pari kolme. Löydetään samalla millä äsken. Se on ihan vitusti parempi. Hyvin jää. Kiitos, kiitos. Oho, hyvä. Mä en sinun päivä. Tää näytetään vielä 11. Onnen päivä. Me taas kyllä reini, mitä tuli. Meinais tulla oksennus, tai itse kävikin silleen siihen kohdassa. No nyt. Hyvä Elpegeri. Tai siis rointuplat sieltä takakorin. Parre, rointuplat. Niin, takaa. Joo. Pitäisikö mä mennä syömään? Kaukas on punottanut silmät. Vedenjakelussa katkos.
Eikö sä vedet mennä kiertoon? Paska hai. No se on kovaa. Joo. Kohta ryypätään, se olisi uusi vuosi. Niin on, kohta lähtee. Vähän erilaista reenivideota tiedossa. Nyt kuvataan kovat videot kyllä. Tämä on kovaa reeniä. Joo, on kyllä. Tai shottirulettia. Joo, ihan vitu kovaa. Sitten vedetään. Joo. Siihen asti levätään, se on nyt sen verran kova reeni tiedossa. Oi, mun pitää reenaa koko ajan. Sitten taas vittu 2 kuukauden krapula sen jälkeen, ja sitten pystyt tekemään mitään. Palautuu hyvin, kato. Proteiinisynteesi katkaisee. Mitä sä tuun kipeäks vahingossa? Niin on vaan kotona. Niin. Niin. No olis ainakin aika nukkuu sitten. Niin. En ollut tänä vuonna kipeä kertaakaan. Ja joo. Viime vuonna oli yhden juuri. Mä olin jo alkuvuodesta kerran kuumessa yks päivä. Joo. Joo. Teiköhän lähetä menee. Kiitos. Kiitos näkemiin. Mitäs me tehdään tänään? Ai joo. En mä tiedä. Aika kauan on ollut. Oli vähän raskas reeni, kun tuo kuorinkaan innostuttiin vähän tekemään. Mut joo, nyt pitäis 3,5 tunnin päivä pitäis olla säpäkentällä, niin se tarkoittaa sitä, että pitäis kaloreita upottaa. 2 kertaa tummonen satsia, mutta nyt on saa vihreätäkin tuohon. Valmis, kiitos näkemiin, kiitos. Kiitos. Ensi viikolla alkoi dietti, se on nyt päätetty. Ei oo kivaa tää, ihan paskaa hommaa. Tunnin päästä uudestaan, perkele. Syö kyllä vähän helpompaa tavaraa sitten. Katsokaa nyt. Joo, Kari tulee kohta, sit katsotaan elokuvaa ja syödään lisää. Morjens. Voi perkele. Tästä kaverista ei pääse eroon kulmallakaan. Jarrelle. Ai Jarre! Tässä. Jarre vapari. Onko? On siinä. Viukka.